Joutjärvi, eli aiemmin tunnettu nimellä Möysänjärvi. Minkälainen tämä meidän keskustan likellä oleva suhteellisen iso järvi? Ei se nyt ihan pienikään ole, mutta ei se mikään kyllä isokaan ole. 1,64 kilometriä. Suurin syvyys on vain 5 metriä. Joo. Eli ei ole... Ei ole mikään kauhean syvä. Syväkään. Joo, kyllä joo. Että mutta järven keskisyvyys on 3 metriä, 3,5 metriä. Että kauttaaltaan niin kuin yhtä syvä järvi koko matka. Sanotaanko niitä nyt kattilajärviksi semmosia, mitkä on semmosia altaita. Kooltaan pinta-alaltaan 0,4 kilometriä ja suurin syvyys 5 metriä. Mutta kun tässä katsotaan esimerkiksi Lahden karttaa tai ilmakuvaa, niin se näyttäisi olevan aivan keskustassa. Että... No joo, on kyllä todella keskustan lähellä. Möysän kaupungin osassa on aikaisemmin kutsuttu myös Möysänjärveksi, eikö vaan? Kyllä näin on. Ja Möysähän tarkoittaa tällaista pientä asumusta, ehkä saunallista. Saunallista asumusta. Joo, mitä on aiemmin tuolla ilmeisesti tuolla rinteillä sitten ollut. No joo, siinähän Joutjärven ympäristössä on aika paljon asutusta. Ja eli rannat on täyteen hakattu taloja. Ja siellä muutama ranta on vapaana, eikö vaan uimarantaa pari ja no itse asiassa tällaista. Uimaranta, joka näyttäisi olevan Pöysälä nimellä, minulle aivan uusi. Mutta uimaranta, entinen Kutomon rakennus, toisin sanoen entinen palolaitos, on otettu uusio käyttöön asuntona ja siihen on sitten nousemassa myös uusia kerrostaloja, jotka ovat herättäneet närää. Mutta kun katsoo esimerkiksi vanhoja valokuvia, niin kyllähän tuossa rannat ovat olleet kyllä rakennettuja, eli tällaisia omakotitaloja on ollut runsaasti. Nykyään ehkä enemmän tuollaista rivitaloasumusta ja nekin hieman kauempaa, eli sanotaan, että toi läntinen uimarannan puoli on lähes asumaton, että sitten asuntoja löytyy kyllä sitten tuosta keskemmältä. Järveä. Joo, kyllä joo, sieltä Viipurintien puolelta koko ranta taitaa olla aika lailla täynnä omakotiasumista. Kyllä, ilmeisesti haluttu asuinalue, sillä siinähän on suomalaisen asujan unelma, eli keskustassa omakotitalossa järven rannalla. Niin joo, ei mikään kuulosta sen paremmalta. Varmasti hyvät olosuhteet. Joo, ja Joutjärvi, siitähän vetenä tuollainen pienehkö lätäkkö ja vedet laskee Joutjokeen pitkin Vesijärveen. Joutjärvi saa vetensä pohjavedestä. Järven historiasta sen verran, että tehtyjen tutkimusten mukaan niin järvi on ollut aikoinaan karu, mutta on alkanut sitten rehevöityä 1960-luvulla. Pahoja leväongelmia ja muuta ollut, ja siihenhän sitten on kauheasti lääkettä jouduttu tekemään, eli viemäröintijärjestelmiä ja muuta on jouduttu parantaa. Et nyt kaiketikin järven tila on melko hyvä, mutta ei kai se vieläkään ihan niinku parhaassa mahdollisessa kunnossa ole, etteiköhän siellä jonkin sortin leväongelmia edelleen ole. Se on tietysti, kun järvi on tuossa ihan keskustan kupeessa, niin asumisen vaikutukset ja tietysti teollisuuden vaikutukset ovat sitten havaittavissa. Että kyllä joo. Että järvihän muuten on melko monipuolinen kalastoltaan, että sieltä nousee perussärjet, ahvenet ja hauet, ja lahnaakin löytyy ja
Sinne on istutettu muun muassa siikaa. Että sitä täytyy varmaan lähteä talvella kanssa pilkkimään Joutjärvelle ja katsoa, nousisiko sieltä siikaa. Ja Joutjärvihän on, voisiko sanoa, että monipuolinen järvi, että onhan siinä nyt kalastusmahdollisuuksien lisäksi myös sitten uintimahdollisuus, niin kuin tuossa oli puhetta, ja siellä sijaitsee myös Lahden melontakeskus. Kyllä, joo. Ja sitten tuossa Joutsaaressa, joka nykyään taitaa olla Niemi, niin, ja onkin Niemi, niin siellä on sitten tällainen yleinen sauna, jossa me silloin piipahdettiin, ei tosin saunassa, mutta ainakin siellä portilla. Takana, niin. Kyllä, joo. Joo, siinähän tosiaan selkeästi oli havaittavissa, että siinä on pieniä maanrakennustöitä tehty, että siihen on yhteys siihen saareen rakennettu ihan kuljettavaksi, mutta mielenkiintoinen, että tuommoinen pieni saareke noinkin pienessä järvessä on ollut jossain maailman vaiheessa. Tietysti siinähän huomattiin sitten tätä soistumista, järven umpeen kasvua, ja sitten kun katsotaan tässä ilmakuvaa vuodelta 1946, niin kyllähän siinä näkyy sitten ihan selkeästi järven umpeen kasvua, vaikka tässäkin tietysti ihan selkeästi näkyy jo, että Niemihän tässä on kyseessä. Joo, niin tie kulkee tänne, kyllä. Tänne rantarakennuksille sitten. Joo, että kyllä se varmaan on niin jo hyvinkin pitkän aikaa sitten noussut se maakaistalle siihen, että siitä on päässyt kulkeen kuivin jaloin. Ja varmaan osittain ihmisen avustuksella kyllä. Ainakin se tie, tuskin se on luonnollisesti muodostunut. Totta. Mutta huomasin tässä mielenkiintoista faktaa, kun puhuttiin tästä asumisesta, niin kiinteä asutus on ilmeisesti saanut alkunsa 1920 jälkeen ajanlaskun alun, että siinä on lahtelaisittain pitkä historia, ja onko sitten mahdollista, että siellä olisi myös mahdollisesti ensimmäisiä lahtelaisiakin asunut. Nämä tietysti oli vähän omaa spekulaatiota, mutta kyllä. Tietysti nämä pienet vesistöalueet tässä Salpausselän pohjoispuolella on houkutellut asukkaita. Ja eikös tämä nyt ole kuitenkin jonkun vanhan ajan virallisen kulkureitin vähän niin kuin varrella? Se on totta. Tuossa eteläpuolella kulkee Ylinen Viipurintie. Tosin se on ilmeisesti muodostunut vasta tuolla 1200-luvulla, eli Hämeenlinnan ja Viipurin välille, mutta epäilen, että se on ihan palvellut sitten näitä paikallisia eräkävijöitä niin sanotusti tässä idän ja lännen välillä, että tietysti Lahti on ollut aina tässä niin ikään kuin matkan varrella, johon sitten osa on jäänyt sitten harjoittamaan omia elinkeinojaan. Joutjärvestä käytiin tosiaan siellä, nyt Itäpääjärveä sitten, onhan se Itäpää, mikä siellä Merivaaran alueella katselemassa sinne kalastuslaituri ilmeisesti tuossa viime vuonna, ja nyt kun sä siinä pläräät sitä vanhaa ilmakuvaa, niin siellähän on ollut sellainen laituri jo joskus, minä vuonna toi jo? Vuonna 1946. Joo. Ja nyt taas jo uudestaan heti vuonna 2018 tai 2017, kun se sinne ilmestyi, mutta Onko siinä tehtaan väki sitten käynyt pulahtamassa? Niin, ja ruokataululla nostamassa pari ahventa evääksi. Niin, tai mistä sitä tietää, vai onko siinä
uitettu sitten nämä, jotka on tarvinnut vähän kovempaa jöitä työmaalla, että on välillä vähän huuhtelemassa. Totta. No se, joo, mutta voi olla. Sullahan oli siitä hyvää historiatietoa tuosta mistä? Merivaaran rakennuksesta. Ja siinä kun menee kiskot ihan rannassa, että tulee siihen torpan eteenkin. Siis kyllä. Tehtaan eteen. Että. No kuten tuosta kuvastakin näkyy, niin ilmeisesti siitä on vähän Möysäjärveä täytetty, että on saatu tuo Heinolan rata tuohon rakennettua ja varmaan maa-aines on saatu tuosta Salpausselän leikkauksesta, että sehän on aika jyrkkä leikkaus ja tosiaan tässä tehtaan kohdalla on ollut aikoinaan seisake ja vielä vuonna 1968 siinä lättähattu pysähtyi. Kyllä. Joo, se leikkaus on siinä harjunkupeessa, sehän on aika mielenkiintoinen. Sehän ei moneenkaan paikkaan näy, että siihen pitää oikeastaan niin kuin ihan lähelle mennä tai ajella tuolta Merivaaran kautta, mikä Pekan tie vai mikä siitä mennä kurvaa ohitten, niin, että sen pääsee näkemään. Joo, ja toi mielenkiintoinen toi Pekan tie tai oikeastaan se Pekan mäki, miksi sitä kutsutaan, niin ilmeisesti yksi versio siitä nimestä on tullut, että johtuu perämätiedon mukaan mäellä sattuneesta taposta murhamiehen kerrotaan olevan nimeltään Pekka. Mäen nimelle löytyy vielä yksi selitys, eli se on ollut Lahdenkylän entinen hirttopaikka. Ja suunnilleen mäen kohdalla lukee vuonna 1750 ja 52 kartassa nimellä Galkpakka, eli suomeksi hirsipuumäki. Jaa. Aika karmeita. Onko se Pekka hirtetty siellä vai? Pekka niminen on ilmeisesti viimeisimpänä hirtetty. Aika rankkaa. Rankkoja juttuja. Mutta siirrytään me iloisempiin aiheisiin. Tosiaan niin Joutjärven pohjois- ja etelärantaahan niin kuin on aika lailla tuommoista vähän jyrkempääkin maaston muotoa, niin kuin noissa muissakin kohteissa, missä ollaan vierailtu. Et sehän on aika tyypillistä tälle Lahdelle tämmönen harjualuetta, kun on, niin, niin tämmösiä suht jyrkkiä rinteitä ja notkoja. Kyllä, erityisesti tässä Salpausselän pohjoispuolella, eli eteläpuolellahan meillä nyt ei ole järviä ja tosiaan sitten kaikki vesistöt ovat syntyneet, niin kuin sanoin, niin tässä jollain tavalla liittyen tähän jääkauden ja jäämassojen vetäytymiseen ja muun muassa juuri tuo supat. Kyllä. Joo, jos palataan takaisin tuonne Joutjärven toiseen päähän, mistä lähtee Joutjoki. Niin, tosiaan Joutjärvestähän laskee tuo Joutjoki. Kyllä joo, ja Joutjoki laskee tosiaan niin Vesijärveen saakka, ja sitä kautta sitten yhdistyy tuonne Kymijoen vesistöön. Joutjärvi oli tässä, ja käykää ihmeessä talvellakin uimassa. Nyt en vitsi sano, että palaamme talvella tähän järveen. Sillä sittenhän edessä olisi varmaan uitireissu sinne avantoon, mutta ehkä me skipataan se, koska kaksi kertaa avannossa riittää. Ei muuta kuin kiitoksia taas. Kiitos kaikille kahdelle kuuntelijalle ja kiitos taas seuraava aihe. Kiitos ja kuulemiin. Kiitos.